Moi! Tässä on kauan odotettu lumivideo. Ja me oltiinkin täällä Pietarsaaressa tosi onnekkaita, koska me saatiin tänä vuonna valkea joulu. Eli kuten näkyy, niin lunta on aika paljon tänä vuonna. Se on tosi kiva juttu. Ja jotkut teistä ei ole koskaan nähnyt lunta, joten mä näytän vähän millaista se on. Nyt pakkasta on noin 2 astetta. Eli lumi on aika kuivaa ja siitä ei pysty tehdä oikeastaan lumiukkoja tai lumipalloja. Et sit kun se on märkää, niin siitä pystyy tehdä kaikenlaisia juttuja. Ja lumihiutaleet ihan oikeasti on sellaisia lumihiutaleen näköisiä ja kaikki niistä on erilaisia. Ja mä ajattelin kertoa teille nyt lumen hyvät ja huonot puolet. Mä sain tämän idean yhdeltä teistä, joten kiitos siitä. Aloitetaan huonoista puolista. Ensinnäkin lumi on liukasta, kun se sulaa. Eli jos ensin sataa lunta ja sen jälkeen lämpötila nousee pikkusen, niin se sulaa. Ja kun lämpötila taas menee miinuksen puolelle, niin se jäätyy. Ja kaikilla teillä yleensä onkin sellainen tasainen tai ei niin tasainen jääpeite. Ja mä oon niin monta kertaa kaatunut pyörällä talvella, vaikka mulla olikin talvirenkaat pyörässä. Ja monet sit käyttääkin sellaisia tavallaan piikkejä, jotka laitetaan kenkiin, että se estäisi liukastumisen ja kaatumisen. Myös autolla ajaminen voi olla vaarallista. Tuolla meidän lähellä on yksi mutka, jossa on joka talvi joku siellä ojassa. Lumen toinen huono puoli on se, että sitä on yleensä paljon ja pitää sitten tehdä lumityöt. Eli lumityöt tarkoittaa sitä, kun poistetaan lumi kaikilta kulkuväyliltä, että pääsee talon sisälle ja myös teiltä. Ja voin sanoa, että se on ihan kunnon treeni. Eli varsinkin jos on vähän lämmintä ja lumi on märkää, niin se painaa tosi paljon. Ja jotenkin tuntuu siltä, että Aura-auto on aina odottamassa siellä kulman takana. Eli heti kun kaikki on saanut lumityöt tehtyä, niin Aura-auto tulee ja pukkaa sellaiset isot kasat siihen oven eteen. Mutta täytyy sanoa, että suuri respekti kyllä lumiauraajia kohtaan. Ne joutuu joskus keskellä yötä heräämään auraamaan teitä, että aamulla ihmiset pääsisivät töihin ja kouluun. Muuten lumesta ei oikeastaan ole kauheasti haittaa Suomessa, koska me ollaan totuttu siihen ja me osataan käsitellä sitä. Joskus tietenkin jotkut bussit saattaa olla vähän myöhässä lumen takia, mutta yleensä kaikki toimii tosi hyvin. Sitten lumen hyviä puolia. No ensinnäkin se, että se on tosi kaunista ja yleensä marraskuun pimeimpinä hetkinä niin on tosi ihanaa, kun tulee se ensilumi, koska se valaisee tosi paljon eikä sit tunnu enää niin synkältä ja pimeältä. Ja kuten näette, niin kaikki puut on lumisia. Täällä on tosi kaunista nyt, ihana ilma oikeasti. Ja toinen lumen tosi hyvä puoli on se, että voi harrastaa kaikenlaista talviliikuntaa. Eli esimerkiksi hiihtämistä, laskettelemista, luistelua tai sit voi käydä pulkkamäessä. Muutenkin lumessa leikkiminen on tosi hauskaa ja voi olla vaikka lumisotaa. No niin, nyt mun täytyy lopettaa, koska mun sormet alkaa jäätyä. Vaikka täällä ei olekaan kauhean kylmä, niin ei tässä kyllä kauhean kauaa viiti seisoskella ilman lapasia. Toivotan teille oikein hyvää uuden vuoden alkua. Nähdään ensi kerralla. Moikka!